Sinusta tulee minun uusi projekti. Ei sinun todellakaan tarvitse. Ei niin. Mutta kun minä olen niin mukava. Ja aina kun näen jonkun mua lahjattoman maan, tai siis kun kenet mä näen ja missä vaan, mun rinnassa sääli leiskuaa. Ja kun jonkun täytyy muutautua, saa katsetta ne suunnatua, tai meitsetä ne parhaat neuvot saa. Ja joka teikä. Näin Wicked, joka saa siis ensi iltansa 2 päivän päästä Helsingin kaupungin teatterissa. Studiossa vieraan Anna-Maija Tuokko ja Maria Ylipää. Huomenta. Hyvää huomenta. Te katselitte kiinnostuneena, että siellä me ollaan. No, tuolta se näyttää. Mistä toi oli? Niin, mutta se oli varmaan meidän pressitilaisuus. Sieltä pari se oli. Viikkoa sitten, joo. Se on niin paljon parempi nyt. Se on varmasti paljon parempi nyt, mutta saa tuosta vähän sitä ostittaa. Joo, saa. Näkee, kuinka vihreänä sitä ollaan. Se on huiman suosittu musikaali tämä Wicked maailmalla. Mm. Kertokaa vähän siitä, että mistä siinä on kysymys? Haluatko kertoa lyhyesti? Kysymys on siis, mä näyttelen Elfabaa, vihreitä tyttöä, Anna-Maija Glinda, koulun suosituin blondi, suosittu tyttö. Se on ystävyystarina, rakkaustarina, myöskin iso teema on erilaisuus, erilaisuuden hyväksyminen, suvaitsevaisuus ja hyvä ja pahan teema sillä, että mikä on hyvää, mikä on pahaa, kenen silmissä, kuka määrää sen, mikä on hyvä, mikä pahaa. Siinä on 3 tuollaista isoa teemaa ja sitten se on hieno show, siinä on mahtava musiikki. Mm. Se on visuaalisesti tosi näyttävä show ja siinä on todella hieno pop-viritteinen musiikki, joka on selkeästi tavallaan se koko jutun niin kuin suuri sydän vielä niin kuin lisäksi, että siis Wickedillähän on niin kuin valtavasti faneja ympäri maailmaa ja se on vähän semmoinen niin kuin tietyllä tavalla uusi kulttimusikaali. Joo, mä kävin googlaamassa vähän, jos se ihmiset kiertää katsomassa tätä. Joo, eri ja meilläkin on hirveä kiinnostus faneilla nyt tähän, kun me saadaan tehdä ensimmäistä kertaa koko maailmassa niin kuin uusi erilainen versio Wickedistä. Se on aikaisemmin pyörinyt ympäri maailmaa lähes samantyyppisenä ohjauksena. Eli me saadaan nyt tehdä tämmöinen non-replika-versio ensimmäisenä maailmassa. Se tarkoittaa sitä, että meillä on puvustus erilainen, lavasteet erilaiset. Me voidaan niin kuin ikään kuin käyttää sitä, niin ohjaus erilainen, koreografia. Me käytetään sitä eri tavalla kuin mitä sitä on aikaisemmin käytetty. Se on melkein kopio ollut joka paikassa. Niin aika huimaa. Niin, se on hienoa. Helsingissä saadaan tehdä. Mm-hmm. Eilehän tuli siis herrasäveltäjä Steven Schwartz tuli Suomeen. Ja tänään tulee Winnie Holzman, käsikirjoittaja. Niin, no on tosi hieno tilaisuus saada tehdä itse niin musikaalin tekijöiden kanssa. Ja ne on ollut itse hirveän innoissaan niin tästä projektista ja kauhean ylpeitä ja hirveän vastaanottavaisia. Että ja Steven ei ollut ollenkaan, koska ne on tehnyt sen alkuperäisen teoksen siellä niin kuin monta vuotta, niin nyt ne on näkee sen muiden versiona, niiden oman lapsen. Siellä on lisää kuvaa esityksestä. Tuossa on mystisyyttä, jotain taikuutta myös tuossa. Tämä ei kuitenkaan ole lapsille. Ihan, eikö no niin? Ei ihan lapsille kouluikäisestä ylöspäin. Se on siis fantasia, on niin kuin fantasiamaailma, mistä tämä tapahtuu. Siellä on jännittäviä hetkiä, että ihan pieni. Niin, ihan pieni, voi se voi olla vähän pelottava. Musta Maija Poppanenkin oli aika pelottava jossakin kohti, että toisaalta näihinhän aina mahtuu kunto tästä fantasiaa ja efektejä. Se on ihanaa kaikkea siis, ihania spesiaaliefektejä. Ja. Mut kun sanoit vaan, että kaikki on innoissaan, niin mä ymmärsin, että te olitte myös tosi innoissanne, kun saitte tietää, että saatte roolit tästä oikein. Ollaan. Siis kumppapulla. Oltiin. Heti juhlittiin. Oltiin samana illan heti juhlimassa. Oltiin. Siis, nämähän on siis niin kuin musikaaleissa semmoiset roolit, koska tää on siis sankaritaru naisista. Tää on naisjuttu. Niin se on ihana päästä tekemään isoa roolia, kunnon roolia. Niin, pääsee näyttelemään, pääsee laulaan. Nämä on niin kuin mun mielestä unelmaroolit musikaalista. Niin, että se on vaan jonkun tyttöystävä tai vaimo niin, tai niin, joka niin. Laulaa sydäntä särkevästi miehen perään. Vaan niin, nämä on toimijoita ja nämä
Tässä on jotain mageeta, jotain vangitsevaa, jotain erikoista tässä musikaalissa ja tässä lumotussa maailmassa, joka niin ainakin mut mä näin sen tämän Broadwaylla ensimmäisen kerran vuonna 2007. Mä menin kattoon tän ihan sit, mä en tiedä yhtään mikä tää on. Ja mä rakastuin tähän Wickediin heti. Ja nyt musta on ihanaa, kun me ollaan esitetty tätä ja sit me ollaan saatu, meillä oli ensimmäisen kerran niin kuin kiitokset ja me saatiin ihanat uploadit. Ja silloin mä tajusin, että niin, kun tää on niin ihana tää teos, että tää kyllä toimii. Mut menikö roolit niin kuin olitte toivoneet, siis että sinä sait sen ja sinä sait? Joo, ei, se on kyllä omat vaatimustasonsa ja kummassakin. Joo. Joo, ei me ruveta vaihtamaan päikseen. Ollaan me yksi. Etkö mun rooli, jos mä teen sun? Mutta eikö ei tulisi. Pienet paineet sen suhteen, kun sanoit, että on intohimoisia faneja, jotka kiertää ympäri maailmaa. Ja sitten teillä on kuitenkin ainutlaatuinen sovitus täällä Helsingissä. Te teette jotain ainutlaatuista tällaisen ison musikaalin puitteissa. Niin tuokse myös paineita? Kyllä se ehkä jonkinlaisia tuo, mutta... Mutta aika vähän me niinku ajatellaan sitä, koska et voi koskaan, niinku, ketään sä et voi koskaan miellyttää. Tai aina niin, tulee olemaan niin erilaisia, aina tulee niin erilaisia mielipiteitä, että meidän täytyy vaan tehdä meidän työ niin hyvin kuin me voidaan. Ja meillä niinku koko Wicked-ryhmänä niinku tehdä mahdollisimman hyvä Wicked-esitys. Ja ihmiset nauttii siitä sitten. Me ollaan tosi ylpeitä, me ollaan tosi rintarottingilla. Me ollaan ihan sellainen, tulkaa katsoa, mitä me ollaan tehty. Niin on. Mahtavaa. Oliko nämä muuten, sit kun tässä oli varmaan jotkut koe-esiintymiset tai tällaiset koelaulutut, niin hyväksytettiinkö ne jossakin vai ihan kun Suomessa saatiin tehdä päätökset, että kuka? Suomessa noin teki päätökset jo, näin mä oon ymmärtänyt, joo. Joo, niin, ei Steven mun mielestä mitään nauhoja saa. Joo, niin monesti ne menee hyväksytettäväksi musikaalien koelaulut isoille herroille tuonne maailmalle. Kun on valtavasta produktiosta niin on kysymys. Niin on, ja tuotteesta niin on. Mitä muuta sitten syksyyn mahtuu kuin tämä huima suuri musikaali? No mulla tulee Emma Salokosken kanssa levy nimeltä Omani uni. Julkaistaan 15.9. Ja siitä on sitten vähän keikkoja. Sitten mä oon ensi viikolla menossa Dalla B-orkesterin vierailevaksi solistiksi humilatelttaan. Suomen vanhin yhtye. Niin, se on ihan mahtava, että Dalla B on herätty henkiin. Ja sitten mä oon Umo Big Bandin solistina, elokuvajatsija. Laulan syyskuussa ja sit Wickedia. Sit vedetään Wickedia. Se täyttää aika lailla. Mä teen Wickedia ja Kukkaistyttöä kaupunginteatterissa pienellä näyttämällä. Eli mä olen kaupunginteatterissa joka ilta. Mutta mielettävissä rooleissa. Niin. Joo. Mulla on kaksi isoa roolia samaan aikaan päällekkäin. Että kyllä jännittää ja valmis, että miten tää tulee menee, mutta eiköhän. Onneksi on niin ihania juttuja, niin täytyy vaan nauttia. Kiitoksia vierailusta ja kahden päivän päästä siis Wicked ensi-illassa katsomaan kaikki Helsingin kaupunginteatterissa. Kiitos. Kiitos.